Moi, mä oon Mari ja tervetuloa mukaan elämään pikkubudjetilla. Mä tein helmikuuksi tällaisen ilmaiseksi ladattavan haasteen. Tässä on 3 eri haastetta. Ja tällä kertaa näiden kaikkien haasteiden koloset onkin tyhjiä. Sä voit päättää summan etukäteen, jo mitä sä haluat kussakin haasteessa tehdä. Tai sit sä voit vaikka heittää noppaa. Tai päättää 2 eri summaa ja toisen heittää kolikolla, että vaikka kruunalla 5 ja klaavalla 10. Ihan miten sä itse tykkäät. Mutta tällaisia ruoka-aiheisia haasteita tällä kertaa. Toivottavasti niistä on iloa. Ja tosiaankin ne kun vaan leikkaa, niin ne mahtuu noihin kuoriin mukaan. Ne on aika hauskoja. Ja linkkihän löytyy tietenkin tuolta alhaalta. No niin, aletaanpa sit hommiin. Mulla on tällä kertaa 20, 35 plus mitäs tollain 40. 4 niitä on sitten. Ja mä vähän vaihdoin nämä rahat pienemmäksi. Mulla oli 20 setelin tuolta boksista. Kävin vaihtelemassa rahoja. No niin, se olisi aika sitten raapia. Aha, täältä tuli heti nyt vähän isompi summa. Näköjään kasvetaan. 8 euroa. Eli 5, 2, 1. Meillä on Veikko mennyt ihan kivasti. Ja tosiaan kävin lähimmässä kaupungissa tuossa viikolla. Vähän jo käyttämässä tämän viikon ruokarahat. Ja nyt mä sain ton yhden kolikon tonne terve. Eli tässä täällä on 10, 11, 12, 14. Minkä? Siltä näyttäisi. Ja sitten meidän kesälomarahastoon. Lähdetään taas teltalla johonkin päin Suomeen. Vielä ei tiedetä mihin päin, mutta se selviää sitten viimeistään kesällä. Tässä tuolta pitkästä. Jaha, ja taas iso summa. Oh no. Ja tästä taisi saada 75 euroa. Kun saan tästä hankkeesta, niin onhan siellä jo reilusti kerättynä. 30, 40, eikö siellä ole? Eli 12 euroa. Ensi viikoksi mä ajattelin tehdä reissun tuon toiseen lähikaupunkiin. Menen ostelemaan juniorille huppareita.
Se on mennyt taas kasvamaan seuraavaan vaatekokoon. No niin. Pitäisikö meidän tälläkin viikolla laittaa tämä 10? Joo, siltä se näyttäisi. Saadaan tääkin joskus tehtyä. Tämähän on edelleen vielä, kun tilaa mun Etsykaupasta, niin saa kaupan päälle tämmösen haasteen. Näitä on 2 erilaista. Seuraava haasteen pistääkin sitten kivitonen, koska mulla ei ole värikynä. Pistää vähän tossa lyijykynällä värittäen. Mä ihan unohdin ottaa mun värikynät tuolta. Ja olisi aika törkeä, jos se olisi harmaa koko. Mut hei, 20, 30 uupuu. 3 viikkoa, niin saadaan se kasaan. Sitten mä voin ruveta pohtimaan noita. Tai laittaa säästöön kevään kukkia varten sitten, kun rupeaa lämpenee, niin saadaan pihalle kaikkea kivaa. Mähän on jo hommannut kaiken maailman siemeniä. Otetaan niitä toi hössötys. Eli vitonen. 20. 50 on mulla tässä tavoitteena. Eli tääkin on sellainen, että saat itse päättää summat. Kukat on mulla 10 ja sanat on 5. Tämä vesivärihaaste on myös mun verkkokaupan kaupan päällinen. Eli kun tilaat sieltä Etsystä, niin sen saa kaupan päälle. Sielläkin on 15 €. Pitäisiköhän meidän sitten pistää ihan vaan tosta järjestyksestä toi 5 kanssa. Tässä, tää on vähän isompi haaste tässä. Vähän kerrallaan, mutta ihan 200 € asti. Tässä meidän toi. Ja sitten täällä on Liz and Lesin Nigel. Mä oon tän haasteen jo suorittanut, mutta mä ajattelin, että hei, tähän sopii ihan kivasti toi Liz and Lesin freebie, eli Leap and Save. Mitähän mä teen? Mun tässä ensimmäinen viikko. Jos mä ajattelin, mulle on vähän turhan tuju toi 5 per päiväkin, niin mä ajattelin, että se olisi vielä tosta Slysaverista vielä pienempi ja laitetaan vaan 2 per päivä. Ja mä teen koko ensimmäisen viikon, eli 2, 4, 6, 8 €. 2, 4, 6 ja 8 €. Ja pistetään ne tänne Nigelin vartioon. Väitellen täytyy vähentää näiden kolikoiden käyttöä, koska uusia kolikoita ei välttämättä tänne näin niin tarvitaan. Noin.
Sitten on vielä tuo meidän moneyboxi. Noin. Meillä on 11 € tällä kertaa. Näin koko ajan pienenee meidän. Mulla ei edes sitä tussiakaan tässä. No, mä väritän sen sitten tämän jälkeen, kun on saanut kuvattua. Eli 11 € lisää, niin meillä on 20, 35, 42 € täällä. Tosiaan, kun tää saadaan valmiiksi, niin täällä pitäisi olla yli 1 000. Eli vielä on aika suuria summia kasattavana. Toki noita muita haasteita, kun mä saan tehtyä, niin niistä osa ohjautuu suoraan tänne ja saadaan just tommosia suuria numeroita täältä. En todellakaan kaikkia säästöjä niin halua laittaa tänne. Mun mielestä on paljon kivempi tehdä noita pieniä haasteita. Niin mä kerrytän niillä näihin näitä isoja. Ja ei mulla ole koskaan 50 suoraan laittaa välttämättä ihan kokonaisuudessaan. Nytkin on vähän reilu 40, niin vähän kerrallaan näistä pienistä puroista, jotka täällä on, niin niistä tulee sitten näitä isompia jokia. Ja nyt mun Etsy-kaupassa on 2 uutta haastetta. Ne on semmoisia kauniita tyttöjä, joiden kuvat mä laitan nyt tohon. Ja sä voit käydä ne hankkimassa itsellesi. Ne on vähän edullisempia kuin nämä 2-puoleiset haasteet. Eli näissä haasteissa, mitä mä nyt olen tehnyt, niin on myös täällä toinen puoli. Mä en aio niitä nyt tehdä kerralla monempia puolia. Laitan vaikka ensi talveksi tämän toisen lumihiutaleen puolen sitten. Ellei mä keksisin taas jotain ihan totaalisesti uutta. Mutta nää on niin kuin, tästä tulee 45 €. Ja ne, mitkä siellä on verkkokaupassa, ne siellä on kolikoihin verhoutunut tyttönen, niin hänen haasteella saadaan 50 kasaan. Ja sitten seteleitten kanssa viihtyvä tyttönen, niin saa 100. Ja tosiaan näitä tarroja pystyy joko ostamaan multa suoraan, kun laittaa mulle viestiä. Yhteystiedot löytyy sieltä boksista. Ja se, että näitä tarroja voi hankkia sieltä tai sitten just jostain oletettavasti Kiinakaupoistakin. Joo, ne on ihania muuten, mutta ne vähän sotkee. Ja kovasti odotan sitä, että mä saan mun Amerikan postin viimein kotiin. Siitä on kuukauden verran melkein varmaan, kun oon tilannut pari haastetta, mutta ei ole vielä näkynyt. Ne seilaa jossain matkalla. Ja tosiaan postin lakko varmasti vaikuttaa myös asiaan. Toivottavasti saat rahaa itsekin säästettyä ja tehtyä vaikka haasteita. Toivottavasti nähdään pian. Muista tilata kanava ja tykkää. Moi!